Matkamestaruuteen sarja jatkuu osalla 14. Remo täällä ja mikäs olisikaan yhtään yllättävämpi tapa avata episodia kuin ennakkotilauspaketilla. Siitä vaan. Ei jälleen, on siellä Mike Smith, katos, mut sehän on mulla jo. Sitten Louis Eriksson, yksi parhaista unrareista pelissä. Nää on noussut jo 200 viimeinen myynti täällä, oho. Ja ei paljon muuta sit kuitenkaan, mut kattokas tätä, taas 2300 pikamyynti. Tää on se juttu. Loistavaa. Jotakas täällä siis, ja nyt on siis varmuudella ottelumäärä tiedossa, eli se on 3, jos ei nyt mitään ihmeellisyyksiä tapahdu, niin kun on disconnecteja täällä. Mutta siis, vitos divaria täällä näin. Osa 2/3 aivan näin. Tuo näyttää, että nyt se on rekordi 2-0-0 tossa kaudessa, mutta toivottavasti se on tänne episodin jälkeen 5-0-0. No, se on jotain semmoista, mikä näyttää kuitenkin, että siinä on 5 peliä varmaan divarin jäljellä. Ja täältä näyttää nyt semmoiselta, että tää oli sitä aikaa, kun mulla oli tuo 1700 tilain kivavi menossa, niin mulla on yksi niistä 3 simosta on täällä. Koska se on raitti, niin se on hyvä, mutta kun se on... Vaikka simo on jumalallinen, niin sitä ei tohdi, sitä ei raaski kuluttaa. Niinku liikaa. Kato, kun mä ajattelen sitten siinä vaiheessa nyt tässä niitten giveaway-tuloksia, että en pilaa nota liikaa näitä simoja täällä mun joukkuessa, kun tää ei mun jengi oo simojen arvoinen, niin pistin sen tonne neloseen, että se saa mahdollisimman vähän peliaikaa, että se huononee jokaisesta sekunnista, mitä sen mun joukkuessa pelaa, niin se vaan huononee siitä. Mutta siis, tässä nyt tää jengi, ja sehän näyttää samalta kuin viimeksi. Joo. Nyt mä vihdoin vaihdoin sen Toronton kokoelmasta saanut ilmaisrailin tälle. Mulla oli aikaisemmin ollut se käytössä se vanha ostettu raili, vaikka mä olin saanut sen paketista sen Toronton railin, vaikka kuinka kauan sittenkään. Ja nyt jatketaan peliä. Uskomatonta, löys vastustaja. Finish Flash, kuinka yllättävää. Se on DJ Sochi siellä vastassa. No, kapteeni, eli 88. On sillä parhaimmistoon lukeutuva äijä, jos se on boostettu. Tuskin on boostettu. Kuka täällä mitään boostailee enää ikinä milloinkaan? Siis ollaan varuillaan! Vitos divarissa! Aina vieraissa on kivaa puhelimen netillä huitoa. Siellä on Helmi. Siellä on Huberdeau. Boardilla 0 peli alla. No ei mullakaan paljon tappioita näytä olevan, kuten Ainin. Tää puhuu tästä vaarista ihan liian pitkään. No niin, sit sanoisin Darlingista. No sä oot tommonen maalivat. 19-0-0. Scott Hartnell. No niin, tästä lähtee. Sitten Cogliano vaan tulee täältä. Pääs tolppaan. Nyt on kyllä semmonen vaihe tässä pelissä, että siinä olisi pitänyt olla varmaan avausmaali, mutta eipä se ollutkaan. Katsotaan, kuinka pahasti mun tuuri tulee toimimaan tässä pelissä. Botti karvas kiekon taas. Taas. Mut en mä vaan osaa nyt hyödyntää näitä paikkoja. Kato, kun se heittäytyi silleen, että estetään slämärisyöttö tai jotain. Täällä onko Floridan kokoelma? No ei. Oi, oliko lätty? Tästä tämmönen ihme kova ei jossain vitosdivarissa silleen, että jaa, NHL 14 gone, niinkö. Ja sieltä taas botit karvailee. Hehe, Virpata vaan pääsi, että tulee silleen, että joo. Aha, täys katastrofi näittekö te? Ei tullut siltikään vieläkään maaliin. Mut tää on silti tälleen niinku, kaikki osaa niinku pokettaa, mut silti niinku harvat, katos toinen kalaputke. Harvat kuitenkaan niinku osaa kunnolla tehdä niitä maaleja, kun saa paikkoja tai tälleen. No mä en kyllä mitään paikkoja vielä oikein saanut. Tossakin niinku yleisesti kiekon hallinta. Legit äijä on tää kyllä. Sitä on niin legitti. Tylsä erä. Hirveä vähän vetoa ja vähän hyökkäänsä aikaa. Turhamaista pelaamista. Onks mä taas ihan villameininki kunnossa täällä? Pitäis taas hoitaa se aggressiivisuus tähän peliin, millä näitä pelejä voitetaan. Siis se... X, R1-set. Tarvit niitä 400 pelissä, että sä voitat. X tommosessakin paikoissa. Tuo muuten maali. No ois ollu, jos ois saanut perhana haltuun ees. Joku vuori tulee sieltä. Hei! Maali siitä. Nyt oli kyllä vähän huonosti sijoittunut sieltä. Nopeet siirro, kato sieltä tsipaneijat, liuku sinne vähän kauemmasta maalista, että saa sen vedon aikaiseksi. Potti joku silleen, joo. Ai, ei tommosii, hei.
Nyt ne lämärisyötät helvettiin siitä sun pelistä. Ei tästä tuu mitään, ei tästä tuu mitään, kun sä jaksat vaan viljasta. Simo! Simo! No! Olisiko nyt Jakuba vähän niinku vireessä enemmän? 2-0 siitä. Toi oli vähän enemmän tai vähemmän cheese, mutta silti niinku paikan hakeminen tolle noin pyörittelysyötöillä. Bowmister niinkö läpi? Ei kato, kun ei kädet taipunu. On se jänskä. Ei sillä oo kun se mikä se 7-5. Kala. Nyt ne lämärisyötetään! Legit purku. Ja se on 2-0. Sehän mulle riittää kyllä vallan mainioista kommenteja. Se miten kattelee, että miten mä oon muka tässä oikein pelaillutkin, että no nee. Mulla ei YV:tä ollut tässä 0-2 näyttää, se ei oo kiva. Olin ollut niin lähellä, että ei osunut siihen, mutta silti se pisti sen one-timerit peliin sieltä. No joo. Kaipa tuo nyt sitten oli ihan kelvollinen suoritus äijältä, tunnustettakoon. Sitten odotellaan momentumin vaikutusta seuraavaksi tapahtuvan kenties mahdollisesti. Ai, mene maaliin vaan kuvikses. Ai piti hallus oikein. Ja siitä niin pujuista 3-1. Ei ollut hieno, ei, mut meni kuitenkin. Ei vetänyt suorasta läpiajapaikasta, vaikka oli ihan lähellä semmoista. One-timerit. Mä etsin eteen, no ei sit. Jaa. Nää ohjausta. 5.24, siis kestettävänä, toisin sanoen. Simo. No sain ulos sentään, mut vikat 2 minuuttia. Ei oo kiva. Nytkin mä ryntäsin tota äijää päin niinku silleen, että aivan päättömästi. Menkääs nyt ja tehkää se äijät, hei. Ei, kato, kun se semiini vaan otettiin pois silleen niinku maali. Eikä ottaa vaan itteensä. Potit karvaa. Hei. Et pääse läpi sen. Et perhana. Ei oo todellista! Miten mä voin olla näin huono, mutta ei se siltikään tehnyt sitä. Nyt on kyllä päivän virektasoa brutaali. Tehdään nyt vielä yksi. Mitä? Penalty shot. Come on. Tadaa. Äijä saa 7 sekuntia loppuun läpiajon. Ei tehny. Sekuntia loppuu mulle rankkarit. Vedän kunnon cheesit. Aivan brutaali suoritus. Silti voitin. Mä oon ihan lirissä. No niin, jatketaan taas. Mulla oli äsken tossa semmonen pikku ongelma, että netti ei päässyt millään. Mutta nyt pääsee, mennä vaan. Mene. Joo. Älä pelottele mua. Ensimmäistä disconnect-tappiota odotellessa. Se on se road to disconnect loss. Ei tällä netillä löydä mitään vastustajia. No, tarpeeksi kauan kun tässä jaksaa odotella, niin kyllä ainakin maailmankartta tulee opeteltua aika nopeasti se ulkomuodoltaan läpi. Oi. Sitten tulee kuitenkin sama äijä kuin siinä edellisessä pelissä vastasi. Siis se on. Bay Tampa. Loistava nimi. Kato 5-1 siellä. 5-1 kapuna. Ykkössetterin. Katsotaan sitä tiimiä vähän, mitäs toilla oikein menee siellä kentällä. Tampa Bay, finaaleis oli viime kaudella, kyllä. Kato tämmönen hullu Tampan kokoelma täällä. Kälähän, palat, filppula. Nopeet hullut syötöt saman tien. Tuleeko veivejä? Snipe. Mä oon heti aivan kus. Sillä äijä haki peä. Voi jumankauta.
Mä katsoin, kun se vaan ryntäs hakee peltosia, kun oli tulossa ylivoimahyökkäys sun päälle. En mä edes yrittänyt painaa hustle-nappulaa. Mä ihmettelin, että onks mä näin tyhmä ja tälleen. Motigaan. Miten mä pystyn keskittymään tän loppupeliin? Se tasoittaa tää ihan kohta. GC lähtee sieltä, niin... Nyt siitä vaan timer. Kiitos. Kaksi munaa. Mikel. Boyle. Sitola. Ei edes sido Boyle. Dryäänit. Vain Stamkos gaan. Ja Heidman gaan. Nyt lopetat. Peltone. Nyt hei vähän motivaatiota. Nyt teet sen 3-0. Kato, Birdger tehnyt nyt 2. Joo. Hei, tää voi olla nopeasti ohi. Tai sitten tästä tulee rumat lukemat, koska... Mä en tiedä, mitä mä tekisin, jos ei olisi kameroit päällä. Pakko tehdä lämärisyöttö maali. Jaahas. Siinä on statsit eteenpäin. Nyt. Kala! Kala! Alusta vaan siihen Kessler. Hei, sidotaan. Sillä on Semine. Näin, tää on loistava kuvio. Loistava uusi snaippikuvio. Eikä! Splörs. Ei tullut. Ok. Siis se veti sen niinku muuten vaan ohi tässä koko kiekon. Ei se vaan mene. Ei se vaan mene. Noiduttu toi mun maali kyllä tässä pelissä. No. Vähän vetoilta. Hyökkäys oli aika tasan. Nyt mennään muuten niin läpi. 5-0. Se oli kyllä semmonen niinku täysillä läpitte ja semmonen perus PS3-mallinen rystyvei, mutta täällähän sen pystyy nostaa kattoon saakka. Se on ihan jees. Niin, mäkin mietin, now what? No seuraava läpiajo. Jäi noi veivit päähän, niin piti vetää uudestaan samanlainen. Kato, se oli Simo. Rikkinäinen mailainen. Ei taas tosta paikasta lämärikilvelle. Ei ollut eka kertaa tässä sarjassa kuin Darlingille. Ei kun hetkinen, oliko se Markström? Vai joku... Ei kun joku... Ai niin, se oli joku Smitti tai Hilleri, jolle oli mennyt aikaisemmin tosta paikasta. Juu. Snipeilla jatketaan munkin osalta. Mitä? Se paitsi! Mä en tehnyt mitään, se oli pääsemässä läpi. Tää on oikeesti hauska peli. Nyt! Toinen tolppa. Eiku siis taas tolppa. Ja sieltä taas. Jeez. Nyt on katso, toi on aina kiva, kun noissa on noin paljon tilaa noissa, kun pääsee noin vapaasti noin tulemaan sieltä noin. Täysillä läpi, eikä! Nopee! Simo! Nyt oli semmoset syöttökuviointipyörätykset, että ansaitsisikin mennä kyllä pikkuhiljaa Simon kypärän läpi tosta. Toinen lämäri. Jännä, että se oli niinku eka lämäri, minkä se veti siinä pelissä. Että se alkoi vetele koko loppupeli, mikä tässä oli niinku sen ekan maalin jälkeen, niin aina kun se pääsi hyökkäämään, se veti lämärin. Ja sitten siitä tuli ihan toinenkin maali siinä lopussa. Palkitse vaan. On se vaan. Nyt tulee kolmas. Semmoppi. No ei ainakaan pudot. Ja täältä löytyy, että tommoset statsit, mikäs merkitys ikinä ollenkaan. Ja se takaa helmiä kato pitkästä aikaa, ja Simo löytyy 3 tähden joukosta. Vaikka sillä oli varmaan koko jengin pienin peliaika. Kato, näinhän se meni. Muistan vielä silloin ainoa 14, kun Simonsin puolustus oli 87 ja kaikki muut statsit oli 86. Nyt se on kääntynyt toisinpäin. Viimeiseen peliin. Juho Z.
mutta Higaan. Higaan. Ai niin joo, mullahan on täällä vielä lahjoitus tähän väliin. Tästä tulee jänskää. Mä en ois kattonut mitä tuo on, mutta pistetään tähän ruutuun. Siis tää lahjoitus tuli nyt noitten pelien välissä. Tää oli kaavailtu aika pitkänkin aikaa, mutta nyt sitten oli tällä Manne Aaltosella aikaa laittaa se lahjoitus mulle. Ja mä ennen sitä edellistä peliä niin laitoin myyntiin boostia ja nyt mä sitten kävin hakemassa. Tai sit kattomassa, että siellä on se. Ja voi tän pistää videolle tähän väliin. Ja pistää sit otsikkoonkin kait. Manne Aaltonen tekee lahjoituksen tässä ja mä en tiedä yhtään mitä siellä on. Jotenka huikee arvotus. Jotenka tää on jänskää. Näytetään vaihtotarjous. Slaikka! Slaikka! Slaikkahan tulee pelaavaan kokoonpanoon. Nyt mun pitäis muistaa ne pisteet jostain. No perskules, kukas tää sit putoo? Syltsikö? Syltsi saa sitten kaivella, tiedä mitä. Totta kai nyt yksi naisten hakka, huono vitsi. Mutta silti Hutin paras pelaaja, joka ei oo NHL enää. Tai siis no ei legendoja lasketa, mutta seuraavaan NRiin mennessä Voinov Gaan Hutista kuitenkin. Voi voi, on siinä kyllä typerä ihminen, kun meni noin pilaamaan uransa ja noin lyömään perheenjäseniään. Mutta oma pahan oli vikansa. Ja siinä se sitten näkyy. Mutta ei siinä mitään, hyvä pelaaja se Hutin tasolla on kuitenkin. Ei tähän nyt mitään tämmöisiä juttuja liity, että minkä takia mä nyt en käyttäisi tätä pelaajaa tai siis tälleen näin. Tää on ihan loistava lahjoitus. Kiitokset Manne Aaltoselle ja pisti vielä Tampan sinne mukaan. Loistava, kerta kaikkiaan. Mahtava, upea. Okei, kokoonpano toinen yli 85. Siitä vaan loistava, kyllä. Erittäin. Elikkäs nyt sitten valmiina siihen viimeisen peliin. Mä nyt vesittelen tämän kokoonpanon sitten jälleen kerran tähän. Tässä on tämmöistä pienimuotoista team updatea, tai siis tää on ihan tämmönen testi täällä näin, tämmönen kuin Putlive Dryan, joka kaivoin Naftaliinista jostain sattuman teitse tänne. Ja sitten taas nämä Voinovit, kakkospakki peri. Mä muistelen ne, niitä pisteitä. Vatasella oli paremmat, mutta Greenillä oli huonommat, eli kakkosenhan se kuuluu, ja kemiatkin täsmää tälleen kivasti. Kakkos- ja kolmos pakkiparilla. Ja tietysti sitten näihinkin tuli pieniä muutoksia. En mä sitä YV:lle pistänyt, mutta alivoimalle kylläkin. Ja sitten se Jakupovi oli jännä, niin sehän siellä olikin. Testataan, että no ei se varmaan iso ero tee, mutta kato heti tuossa noin 4 miehen YV. Olkoon mitä on, mennään peliin, kyllä toi on pakko testata jossain vaiheessa. Tämä nelosketju näyttää ihan jänskältä Kammalerin kanssa. Ihan kivoja kamuja siellä. Noin Dryanin pisteet oikeasti aika hyvä, mutta mä en muista sen kuntoon. Et paljon se nyt kyllä haki nopeasti. Nyt kyllä haki aika törkeen nopeasti. Kuka sieltä tulee? Nyt kyllä kiinnostaa tietää. Iippo Boss. Anaheim Mighty Ducksin paidat. Numero 12, joku ihan ihme äijä. En tunnista. Siis mä oon kotona, joo. Tää menee muuten poikki. Tää menee muuten niin poikki tää peli. Clap clap taas. Joo. Mä muistan, että mä näin yhdessä Unranked-testissä, siis en mä pelannut sitä peliä, mutta muuten vaan oli testailemassa sitä. Niin siellä oli mulla lentokenttä-areena. Siellä niin. Mut ei sitten kun menee Huti online, niin lentokenttä gone. Ei painanut edes R1 tossa. Voi, ei, otetaan tää eka minuutti tästä pois. Tuli päälle, nyt voidaan tehdä. Nee, meni kuitenkin. Hyvin lähti. Kyllä. Sala joku HFC Raanta tai jotain. Vancouverin maskotit pomppii taas. Katsojat varmaan ihmettelee, miten mulla aina on tämmönen moukantuuri. Joo. Siellä on. Siellä on. Tuo näkyy kilometrien päähän. Eikö? Takaisin syöttölöinti epäonnistui. Siinä oli se mailo edes. Noni. Voinovin ensiaskeleet. Oi oi oi. Liberomaiset elkeet. Oi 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 oi. Viimeistele nyt siitä. Mietinkään pomppii. Pomppii. Hei. Ei noin saa tehdä.
pääs vaan läpi sen silleen, että joo. Hauskat veivit. Maali. Simo iskee! Mun mielestä pitäisi olla semmonen vakio juttu, että joka perhanan episodissa pitäisi kyllä saada aikaan kuulkaas lämärisyöttö maali. Come on, nyt lopetatte. Lopeta se, piti vähän kompensoida. Kato 2-1 mailla kädestä tässä pelissä sulle. Siis mun vastustajalle, mutta rystöveivit on kyllä mulle nyt sitten. Paljon tää. Monesko toi oli? En muista. Kun niitä tulee aika paljon niitä rystöveivejä läpi ajoista. Kun ei motii tehdä muutakaan. Vaikka olisi tostakin tilaa tehdä vaikka semmonen cheese, niinku vaikka... Ei voi puhua samaan aikaan kuin veivaa. Ei vaan voi. Ellei se liity aiheeseen, ellei tiedä mitä oli jo niinku tekemässä. Sitoola. Jos nyt ilman rääkii. Ilman rääkiikin toimii. No ei siinä mitään. Suoraan siihen seminilapaan. Nyt se kyllä tulee jo päälle. Tehdään se one timer. Ei kun tolppaan. Kato kun... Se pitää olla cheese! Nyt ei tossa tilanteessa ollut riittävän cheese tämä one timer. Ensimmäisen erän jälkeen 5-0. Mitä se nyt sinne sitä? Lopetan noin vaan suosilla. No kun jos mä lopettaisin ne, niin tulis liikaa koostettavaa aina noin maalikoosteissa. Mietin, että pitäisikö kääntyä takaisin ja koittaa lämärisyöttöä, mutta näin kävi, kun en kääntynyt takaisin ja koittanut lämärisyöttöä, niin... Piti kyllä ihan hyvin, ei ei! Nyt mene sinne, jes! Näin, tulihan se lämärisyöttö sieltä tähän episoodiin. Kato, se on Simo. Simo Hattrick, nelosketjun laidassa. Nyt se meni. Sinne meni. Loistavaa. Snipe. Toinen. Tää on niin kivaa. Loistavaa! Mitäköhän tää äijä ajattelee? Peli ei ole vielä puolivälissä. Tää oli nyt niin hieno, että pakko katsoa. Toi ei ole semmonen lörpönpörpön raanan patjojen kautta sisään. Absolute snipe. Kadrou! NHL 15 PS4 rystyveivi. Ei tullut sitten yhtään maalia tohon sitten sen Kadrön NHL 15 PS4 veivin jälkeen, mutta kyllä tos näkee noissa laukauksissa niinku koko kuvan. Emrikki sanoi, at least 20 minutes to go. Aha. Sieltä niin semin läpi. Back hand, forehand. Näin seuraava lämärisot. Ei. Siis mikä tää on tää? Joo, oiskin mennyt siihen. Simo! Tää tulee yksi lämärisyö, että se on pakko nähdä. One timer, rystöveivi ja klassinen. Tää on nykyään klassinen. Klassikko maali. En ehti. Kais nyt, kun pääsee noin vapaasti sieltä. Päätöntä ryntäämistä greenillä sieltä. Liian myöhäinen syöttö. Snipe. Hei! Simo, ei sulla vastu 3 maalia. Nyt tulee kyllä rankkari. Pakko tehdä maali, koska... Siksi. Tulihan niitä nyt ihan pikkasen tähän. Kadro tulee koko kentän läpi täällä. Siinähän syöttöpaikkaa ottaa pois kyllä. Ja Kadrokin sai hätrikin. Simo keskellä aivan vapaana. Simo! Oi, mutta kun ei. Eikä. Eikä. Vain 12-1. Toivottavasti mä muistan tän hymyn sit kakkosdivarissa, kun tuskin pääsen edes ykköseen siitä. Mutta niin, tämä tältä erää.
Tää nyt oli taas tämmötti. Nelosketjun vasemmasta laidasta. Ja tossa toin statsit kokonaisuudet. Täällä oli yksi semmonen hieno maali. Okei, kaksi, mutta yksi oli vielä hienompi. Johnny Gaudreau saattoi tehdä tähän mennessä tän sarjan hienomman maalin. Joi. Kyllä semmoisia pääkalloja jätin kyllä jälkeeni sinne kentälle. Eka peli oli vähän... Okei, kyllä siinä ekas pelissä oli ylivoimaisesti paras vastuskin vastassa, että siltä pohjalta jälleen kerran. Osa 3/3 ratkotaan tää vitosdivari. Ihan sama mitä tapahtuu, 5 peliä vaikka siinä pelataan sitten, jos on pelattava sitten. Jos menee niin huonosti. Mutta tää oli tältä erää tässä osa 14 paketissa hullu. 3 peliä ja lahjoitukset päälle, niin lopetetaan nopeasti. Toivottavasti tulisi alle puoli tuntia kentiin. Mut jo, nähdään tulevien episodien pareissa. Ollaan hyvässä vauhdissa kohti ykkösdivari. Tuossa lukee jo, että etenne nelosdivariin. Sehän on ihan jees. Kyllä tää joku päivä tää sarja vielä loppuun. Mä lupaan.